Vielähän sitä vähän syyä. Tätä on eri makuja. Nam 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 nam. Onpa hyvää. Onpa hyvää. Nam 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 nam. Nam nam nam. Nyt on. Nam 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 nam. Ui! Nyt mennään ohi tuossa. Noi! Sinähän ostat itekin jo syyä. Joo. Jo vain! Sehän on laavan taata tieltä ja lunta on vähän ripsinyt tuossa. Satto. Pikkusen aina tullut noita jälkilumia, mutta eiköhän se siitä ala sulamma. Pois nuo pikkuhiljaa, että kyllä kun etelässä varmaan on jo osassa Suomeni niin avovesikas alkanut jo kalastus. Että tiellä tullut nyt vähän myöhemmin, mutta ei se kovin syvässä otti älä. Joo, tässä katse viikonloppu mennään kotosalla ja huomenna varmaan jos pilikillä kävisi ja näännikkästi ja koettamassa, että mitenkä se apporre on syönillä. Syönillä ja katsina sen kummasempia. Sen kummallisempi on niin ohjelma, mutta no kaapossa pitää tuossa lähteä kohta käymään ja kaappareisulla ja vähän täydennyksiä hakkeja. Poikakki on tuossa jo syönyt. Vähän syöpi aina puuroa ja perkele kun venäsen kuatua. Niin puuroja, vähän hedelmätä aina ja tällainen niin vähän opettelu jo syömona se 4 kuukauden jo yli. Niin Majorinalle vähän muitakin evätä jo. Paremmin aina unimaa, että äkkiä se vaan kasvaa, että kohta iso ukko jo ja päästään tuonne kalastelemaan. Tahvako se tiellä on? Jääkö oot siellä yksin pihalla? Tuossahan käypäpäs kahtomassa, niin isommille pojille viriteltiin tuohon tuommoinen nyrkkelysäkki. Se on tuon näköinen nyt. Tuossa on se säkki. Se on ihan semmonen, ostettiin semmonen pikkusäkki, niin kukahan tämä on syönyt? Kukahan tämä on tänne nyt silipunnut? Ei ole kovin vaikea arvata. Se on se niminen kaveri kuin Turpo. Sen näköinen kaveri saatana on syönyt se. Joo, siellä venekki pilikottaa. Tuolla. Odottelee, että milloinka se pottu minut kääntää tuosta ja lähtee tuohon huristelemaan kuule jokkeen pitkin. Mutta ei tässä mitään, niin katsellaan ja ihmetellään ja näin ikään sitä. Mitä se viikonloppu tuopi taas tullessaan.